marraskuu. Tuo haukutuin kuukausi. Aamuherätys koiran ilmaan. Mieli kaipaa piristystä. Onneksi meillä on kuona kaverimme. Ahkera ulkoiluttaja, joka vie meidät tuuleen ja tuiskuun joka ikinen päivä. Onneksi meillä on nelijalkainen ystävämme, joka piristää, kun sitä tarvitsemme. Onneksi meillä on tassusankarimme, joka vähät välittää vesisateesta tai pimeydestä. Onkin aika ottaa mallia heistä, jotka vuoden haukutuimpaan aikaan meitä liikuttavat. Aki ja Minna, hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Siellä on tänään ihan kauhea keli. Tänäänkin. Tänä vuonna otamme yhdessä niskalenkin synkästä marraskuusta. Ja kuvia, videoita ja fiiliksiä hashtag haukutuimman kuukauden aikana ja osallistu koirajuontajakilpailuun Radio Novalla. Haukutuin kuukausi huipentuu 23. marraskuuta pidettävään valtakunnalliseen yhteislenkkiin. Jokainen lenkille osallistuva tekee samalla hyvää, sillä jokaisesta osallistujasta lahjoitamme 1 kilon kuivaruokaa paikalliselle eläinjärjestölle. Näytetään yhdessä koirakavereidemme kanssa marraskuulle närhenvärkit.